Sitten että se niinku haastaa, hei, Matti sanoi niinku, että ala vaan ajatella, että me tullaan kulman takaa joku, että se on 7-7. Olis sinä nähtävä?
ennen tavarantan netin mielessä taas Gracias.
Thank you.
Thank you.
tuntia äiti ja lapset
Est-ce que c'est l'église qu'on voyait? Ouais, c'est celle-là. Bah, du coup, j'ai mémorisé la carte, ça fait tout.